Ja nyt alkaa toisen rännin testaus. Puheenjohtaja Asko Frusti on tässä testauspäällikkönä. 22 metriä pitkään ränniin lähdetään kaatamaan vettä noin. Sitten lähdetään katsomaan kuinka se etenee. Kyllä kovasti virtaa. Ja niin kuin näkyy, niin ollaan täällä Pukkilansaaren tanssipaviljongin katolla. Nyt lähdetään katsomaan. Aina vain virtaa, virtaa, virtaa. Vesi virtaa. Otetaan nyt vähän kuvaa tästä Kyrönjoesta ja tästä komiasta lossista. Taitaa olla Suomen ainut tanssipaikka, missä on tämmönen lossi, millä tullaan tanssimaan. Virtaa, virtaa, edelleen virtaa. Joo. Hyvin virtaa ja nyt tullaan tähän mutkahan kohta. Joo. Ja siitä lähdetään. Joo, nyt vesi saapuu. Oltiin jo vähän edellä vettä. Vesi tuloo, joo, ja siitä mennään loppuun asti sievästi. Joo, hyvin menee. Pikkusen kun tuloo kunnon sade, että tuloo kunnon vesi tuonne pohjalle, niin sitten siitä kaikki roskat putsahtuu. Tässä on tämän tanssipaviljongin katto. Tässä on tämä jyrkempi osa ensin rakennettu ja myöhemmin on tehty tämä loivaosa. Ja Askon kanssa vähän tiivistettiin tuota liitosta viime syksynä. Ja täällä päässä on sitten tämä kokonaan uudestaan pellitetty osa. Tämä on ihan uudestaan pellitetty, että ei vuoda enää. Aikaisemmin siellä oli vähintään 7 kerrosta huopaa ja kaikki vuoti. No niin, tämä tällä kertaa tästä raportista.